Tervetuloa Hot-jooga-saliin. Tänään Intona Liikkeelle-sarjassa lähdetään tutustumaan Pranayogan wellness-centeriin, joka sijaitsee Yliopiston kadulla Jyväskylässä. Täällä käydään katselemassa hieman ilmajoogatuntia ja tutustutaan muutenkin tähän kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin keskittyneeseen keskukseen. Ollaan saavuttu tänne Yliopiston kadulla sijaitsevan Pranayogaan. Claire, kerrotko, mikä on Pranayoga? Eli Pranayoga on jyväskyläläinen yksityisomistuksessa oleva hyvinvointikeskus. Alun perin me lähdettiin siitä, että halusin ajatuksena tuoda hot-joogan Jyväskylään. Pari vuotta sitten, 2,5 vuotta sitten ollaan suurin piirtein avattu ja siitä ollaan laajennettu suuntaan jos toiseenkin eri lämpötuotteilla, eri lämpötunneilla, mutta jyväskyläläinen semmoinen matalakynnyksinen hyvinvointikeskus. Joogatuntien lisäksi, niin mitä kaikkea tästä hyvinvointikeskuksesta löytyy? Eli meillä pääsääntöisesti on eritasoisia joogatunteja. Meillä on ihan tämmöistä dynaamista, klassista joogaa vietynä lämpötilanteeseen. Sitten löytyy semmoista syvävenyttelyä, enemmän restoratiivista joogaa. Ja sitten löytyy jopa kahvakuulosta lähtien tuolla lämpimässä tehtävää kiertoharjoittelua. Eli voi sanoa, että laidasta laitaan ihan siihen, että jos kaipaa vaan sitä rauhallista, hyvin pehmeää tekemistä tai sitten vähän voimakkaampaa, niin kaikille löytyy kyllä. Löytyy pieni kuntosali, semmoinen, jossa voi käydä tekemässä harjoitusta ja sitten löytyy myöskin noita muita hyvinvointipalveluja talon sisältä muiden tuottamana. Ja teiltä löytyy myös semmoinen erikoisuus kuin air yoga, ilmajooga. Ilmajooga, eli ilmajooga on kehitetty ihan tavallisesta klassisesta voimajoogasta, viety ikään kuin ilmaan, painottomaan tilaan ja siellä pyritään tekemään ihan niitä perinteisiä klassisia joogaliikkeitä, mutta viedään ne niin, että me saadaan sieltä sitä voimantuottoa vähän eri tavalla tai varsinkin semmoiselle ihmiselle, jolla on tosi kireet lihakset ja kelläpä ei olisi, niin saadaan myöskin sitä painetta vietyä sinne lihakseen ja pehmennettyä ja joustettua sitä lihasta vähän rennommaksi. Äärimmäisen hyvä myös istumatyötä tekeville ja varsinkin miehet on innostunut siitä ilmajoogasta, että se painottomuuden tunne, varsinkin mitä pitempi on, niin se on sitä voimakkaampi. Että mä oon niin lyhyt, että mulla se ei ehkä niin voimakkaasti vaikutakaan. Joo, eli ilmajoogassa tehdään siis katosta roikkuvan kankaan avulla ikään kuin helpotetaan sitä painoa kropassa. Kyllä. Ja siellä ei ole pakko tehdä mitään, mitä ei halua. Että sitä ollaan monen ihmisen kanssa puhuttu, että se on ehkä ollut kynnyskysymys, että siellä pitää keikkua heti pää alaspäin ja tehdä mitä uskomattomampia akrobaattisia suorituksia, niin siellä ei ole pakko tehdä mitään, mitä ei halua. Kaikki liikkeet voidaan viedä matolle. Joo. Eli siellä voi ikään kuin etsiä itsestään niitä äärirajoja ja kokeilla, että miten pitkälle ne liikkeet haluaa viedä tai tehdä ne tosi pehmeästi. Pienet ryhmät, hyvät ohjaajat, niin se on tietysti auttaa, se on puoliruokaa. Joo. No kuka tämmöisen ilmajoogan voi aloittaa? Kuka tahansa. Moni on miettinyt sitä, että kuinka kestääkö nämä liinat, kestääkö nämä katossa. Ne kestää 420 kiloa ja parvekkeen. Yhtään parveketta en ole tunnilla vielä nähnyt. Eli kyllä uskaltaa tulla. Kuka tahansa, se sopii ihan nuorille ihmisille. Mulla on ollut paljon oppilaita ihan 7-luokkalaisista lähtien ja sitten on ollut ikäihmisiäkin kokeilemassa, jotka kokee ehkä lattialla olemisen ja jopa pelkästään lattialla istumisen tai istumisen polvien varassa niin liian voimakkaaksi, niin tuolla pystytään viemään ne kaikki kivut niistäkin liikkeistä pois. Eli kelle tahansa, joka on kiinnostunut. Ja kannattaa tulla ihan siis kokeilemaan ja katsomaan, että kaikki tunnit on avoimia kaikille. Eli siellä ei ole erityisesti mitään tasoja, eikä tarvitse miettiä sitä, että onko aina ainut ensikertalainen, siellä on aina useampi ensikertalainen, tämä on sen verran uusi juttu. Ja sitten ruvetaan jatkoa ajatellen, niin varmasti järjestämään niitä semmoisia teematunteja ja ollaankin suunniteltu sitä, että ne, jotka haluaa viedä sitä harjoitusta hieman haastavammalle tasolle, niin voi sitä tehdä, mutta siihen ei ketään kuitenkaan pakoteta. Mahtavaa, että löytyy niin kuin aloittelijalle ja sitten sinne vähän pidemmälle edenneelle, niin kaikille jotain. No entä sitten hot yoga? Hot yoga on kanssa kaikille sopivaa, eli siellä on hyvä ottaa vaan se elementti huomioon, että jos normaali huoneen lämpö on noin 20 asteista, niin salin puolella on vähintään 35 astetta. Eli niille, jotka rakastaa lämpöä, niin aivan varmasti loistava paikka. Mutta me ollaan nyt vähän tuota salin asetelmaa aseteltu sillä tavalla uudestaan, että siellä löytyy myöskin paikkoja, joissa on selkeästi viileämpää, eli noin 30 astetta, jolloin semmoiset ihmiset, jotka tykkää lämpimästä, mutta ei pidä ihan siitä niin voimakkaasta kuumuudesta, niin heillekin löytyy siellä hyvät paikat.
Eli ollaan siirretty ohjaajaa keskelle salia niin, että pystytään myöskin kattavasti tarjoamaan ihmisille mielekkäitä paikkoja ja mielekkäitä lämpötiloja. Kuulostaa hyvältä. Minkälainen harrastuksena hot yoga on? Hyvin liikkuvuutta lisäävä, hyvin rauhoittava. Jotkut kokee sen äärimmäisen virkistäväksi, että se on vähän ihmisestä kiinni. Eli meillä on infrapunalämmittimet meidän katossa. Infrapunalämmittimistä tulee yleensä vähän semmoista virkistävää lämpöä. Eli se on markkinoitukin hieman semmoisena kehoa elävöittävänä lämpönä. Eli sen takia me ollaan yritetty sitten iltaa kohden viedä vähän lempeämpi tasoisia tunteja, joista tulee se kehon rauhoittuminen. Mutta kehon kaikki toiminnot lähtee hyvin voimakkaasti lämpimästä liikenteeseen. Eli aineenvaihdunta kiihtyy totta kai, kun meille tulee kuumempi. Välttämättä semmoista niin voimaa se ei niinkään kehitä, koska sitten voimajoogaa suosittelen tekemään ihan normaalissa huoneen lämmössä. Mutta kehon kireyksiä ja niitä lonkankoukista ja rintarangan kireyksiä, niin se avaa aivan loistavasti. Ja niille, joilla on hidas aineenvaihdunta, niin ihan äärimmäisen hyvä harjoitus, koska tuolla jos jossain, niin lämpö tekee tehtävänsä. Kaikilla tavoin. No, jos puhutaan sitten joogasta yleisesti, niin minkälainen harrastus se on ja kenelle se on, olisi suositeltavaa? Mitä pitää jo osata silloin, jos haluaa lähteä joogatunnille? Ei mitään. Se oli itselläkin silloin aikanaan, kun aloitin, niin ajattelin, että nyt pitää joogata 5 vuotta salaa kotona, jotta voi mennä alkeiskurssille. Vähän sama niin keskusteltiin siitä, että kuntosaliharjoituksen aloittamisen kanssa tai minkä tahansa, että koetaan, että pitäisi jo jotakin osata, niin täällä ei tarvii osata mitään. Täällä pitää päästä matolta ylös, se on ehkä tärkeintä. Kaikki muu tulee sieltä, me pystytään antamaan. Ollaan pyritty kouluttautumaan joka vuosi, joka ikinen ohjaaja niin, että me pystytään antamaan aina uusia variaatioita ihmisille. Siitä, että jos sulla on olkapäät kipeät, mutta jalat toimii, niin kaikki liikkeet voi tehdä. Jos sulla on jalat, polvet kipeät, kädet toimii, niin pystyt tekemään variaation mihinkä tahansa liikkeeseen. Eli semmoinen kynnys on ehkä enemmänkin se, että saa varattua itselleen tunnin tai tultua tuosta ovesta sisälle, ja sekin ollaan yritetty tehdä mahdollisimman matalaksi, että kaikki on tervetulleita. Ja aina pitää jostain aloittaa. Joo. Sillainhan se on, jotta voidaan mennä eteenpäin. Että kaikki pystyy tekemään jonkinlaista joogaharjoitusta. Joogahan on alun alkaen ollut vain rauhoittumista ja hengittämistä. Se on ensimmäinen asia, mistä me lähdetään liikkeelle. Ne liikkeet, liikkeessä hengittäminen tulee sitten ajan kanssa. Sanoit tuossa noin, että kun rohkenee varaamaan tunnin, teiltä on mahdollista saada myös yksityistunteja. Kyllä. Eli juuri viimeksi tänään ollaan järjestetty juurikin yksityistuntia, eli yrityksille, yhteisöille, ihan yksilöille. Eli jos kaipaakin sitä, että ei ole ehkä valmis tulemaan tai ei pidä ryhmäliikuntatilanteista, niin voi myöskin varata yksityisjoogatuntiaikoja tai yksityis-PT-aikoja tuohon meidän pikkukuntosaliin, eli saa tulla yksin tai ryhmässä kavereiden kanssa, miten tahansa haluakin sen tilanteen järjestää. Varausjärjestelmässä suositaan varaamaan aikoja, koska meillä on tosiaankin pieni 14 hengen sali, eli me emme liikuttele niin isoja massoja, että tänne välttämättä joka tunnille mahtuisi vaan kävelemään sisään. Mikä on tietyllä tavalla harmi, että sekin olisi hirveän hyvä palvelus ihmisille, että voisi vaan porhaltaa sisälle. Aina kannattaa tulla tarkistaa, että jos tilaa löytyy. Mutta moni semmoinen suosittu tunti, varsinkin ne hyvin lempeät, rauhalliset tunnit, niin ne on täynnä jo monta viikkoa etukäteen. Et siksi kannattaa varata tunnit. Sieltä löytyy ympäri vuorokauden, pystyy varaamaan tunteja. Ympäri vuorokauden pystyy ostamaan käyntejä meidän verkkokaupasta. Eli se ei vaadi virallisesti paikan päällä käyntiä, ellei halua tulla tarkistamaan tilaa ennen kuin tulee ensimmäiselle tunnille, niin se, että pääsee siihen harjoitukseen alkuun. Mahtavaa, eli sinne vaan www.pranayoga.fi. Sieltä löytyy, ja jos ei löydy, niin soittaa perään, niin sitten aina vastataan kysymyksiin. No, tämän wellness-centerin, joogatuntien, kaiken tämän ihanuuden lisäksi, niin teillä on vissiin toiminta jollain tavalla vähän laajenemassa. Joo, eli aivan sattuman kaupalla viime viikonlopun ravintolapäivän vuoksi, niin tämmöinen jyväskyläläinen yritys olleet toiminnassa jo vuodesta 2010, alkuperäisellä porukalla niin tämmöinen greenstreet.fi, jotka ovat toimineet tähän asti verkkokauppaperiaatteella. He myyvät hyvinvointituotteita superfoodeista, puhdistusaineisiin, sieltä löytyy kaikkea mahdollista, ekologisia tuotteita. Niin heidän kanssa päätettiin pistää hyntyt yhteen ja muuttaa tuohon meidän alakertaan. Eli heidän varastokin siirtyy tänne alas, mistä tavarantoimitukset
tapahtuu ja sitten tulee pieni tämmöinen shoppi tänne yläkertaan. Eli itsekin tykkään smootheja väsäillä ja on niitä asiakkaillekin tuolla lounasajoilla tehnyt toisinaan, niin nyt me saadaan sitten yhdistettyä heidänkin tietotaitoa, josta löytyy sitten juuri tältä saralta paljon enemmän kuin itsellä, niin saadaan heille sitä uutta asiakaskuntaa varmastikin ja saadaan tuotua ehkä niitä vähän vielä jännittäviä superfoodeja meidän asiakkaiden lähelle. Mahtavaa. Eli kaikki superfood ja ekologisen ruoan ystävät voi sitten piipahtaa yliopiston kadulla sijaitsevaan shoppiin. Kiitoksia. Kiitos oikein paljon. Kiitos Claire. Kiitos.